Isä, onko totta, ettei äiti rakastanut meitä? Nämä 6 sanaa tuhosivat Daniel Virtasen maailman. Kun hänen 6-vuotiaat kaksosensa esittävät tämän kysymyksen kyynelten keskellä, Daniel saa selville, että joku myrkyttää heidän mieliään, hänen uusi vaimonsa, Vanessa. Mutta se, mikä alkaa emotionaalisena julmuutena, muuttuu pian psykologiseksi sodaksi, valheiksi ja manipulaatioksi omassa kodissa. Kuka puhuu totta, rakastava vaimo vai uskollinen kotiapulainen? Ennen kuin jatkat, muista tilata kanava, tykätä tästä videosta ja kertoa meille kommenteissa, mistä päin katselet. Itkun ääni rikkoi Virtasen suuren omakotitalon hiljaisuuden kuin veitset. Daniel Virtanen pudotti autonsa avaimet marmorilattialle ja juoksi portaita kohti, nousten 2 askelmaa kerrallaan. Hänen sydämensä hakkasi, jokainen nyyhkytys oli edellistä terävämpi. Eino, Leo, hän huusi. Kaksosten äänet kaikuivat heikosti yläkerrasta. Kun Daniel avasi makuuhuoneen oven, näky pysäytti hänet. Sofia, heidän kotiapulaisensa 3 vuoden ajalta, istui lattialla pitäen 2 6-vuotiasta poikaa sylissään. Kaikki 3 itkivät. Einon pienet kasvot olivat hautautuneet hänen olkapäähänsä, ja Leo tarrautui hänen puseronsa hihaan, kuin elämänsä riippuisi siitä. Daniel polvistui heidän viereensä. Mitä on tapahtunut? Hänen äänensä petti. Sofia katsoi ylös. Hänen silmänsä olivat punaiset ja turvonneet. Herra Virtanen, minä. Hän nielaisi ja pyyhki kyyneleensä. Pojat olivat kauhuissaan, kun tulin tänä aamuna. Kauhuissaan mistä? Hän piti hellästi kiinni Einon tärisevistä kasvoista. Hei mestari, kerro minulle. Sofia epäröi ja katsoi ovea kohti, kuin peläten jonkun kuulevan. Kun hän vihdoin puhui, hänen äänensä oli melkein kuiskaus. Rouva Vanessa riiteli heidän kanssaan eilen illalla, sen jälkeen kun te lähditte lentokentälle. Daniel rypisti otsaansa. Riiteli? He ovat 6-vuotiaita, Sofia. Millainen riita? Hän huusi heille, herra. Sanoi kauheita asioita heidän äidistään. Danielin vatsaa kouraisi. Helena. Sofia nyökkäsi. Hän sanoi, ettei heidän äitinsä rakastanut heitä tarpeeksi, että hän lähti, koska ei välittänyt, ja että nyt he ovat jumissa äitipuolen kanssa, joka ei myöskään halua heitä. Hetken Daniel ei saanut henkeä. Hänen edesmennyt vaimonsa, Helena, oli kuollut syöpään 2 vuotta sitten. Miksi Vanessa, hänen uusi vaimonsa, sanoisi jotain sellaista? Hän kääntyi lastensa puoleen. Einon pieni ääni rikkoi hiljaisuuden. Isä, kuoletko sinäkin? Sanat osuivat Danieliin kuin fyysinen isku. Hän veti molemmat syliinsä, halaten heitä niin tiukasti, että he tuskin saivat henkeä. Ei rakkaani, isä ei mene minnekään, ei koskaan. Oliko totta, mitä hän sanoi? Leon ääni vapisi. Että äiti ei rakastanut meitä. Daniel räpytteli kyynelten läpi. Teidän äitinne rakasti teitä enemmän kuin mitään muuta tässä maailmassa. Hän sairastui. Vain siinä kaikki. Se ei ollut koskaan teidän syytänne. Pojat takertuivat häneen, heidän nyyhkytyksensä vaimenivat, mutta heidän kehonsa vapisivat yhä. Daniel katsoi Sofiaan. Oletko varma, että Vanessa sanoi nämä asiat? Sofia nyökkäsi hiljaa. Hän nousi seisomaan, vihan noustessa surun alta. Vanessa oli aina ollut herttainen, jopa kärsivällinen. Nainen, joka auttoi häntä selviytymään Helenan kuolemasta, joka oli ollut niin hellä hänen lapsilleen, ainakin kun hän oli läsnä. Pysy heidän kanssaan, hän sanoi Sofialle ja otti puhelimensa käteensä kävellessään käytävään. Vanessa oli matkustanut sisarensa luo Turkuun sinä aamuna. Hän soitti Vanessan numeroon. Muutaman soittoäänen jälkeen tämän iloinen ääni vastasi. Hei rakas, oletko jo kotona? Miten lento meni? Danielin äänensävy oli kuiva. Vanessa, minun täytyy kysyä sinulta jotain. Riitelitkö poikien kanssa eilen illalla? Hetken hiljaisuus. Sitten yllättynyt naurahdus. Riitelinkö? En tietenkään. Miksi? Koska löysin heidät juuri hysteerisinä. Sofia sanoi, että huusit heille ja sanoit kauheita asioita Helenasta. Toinen tauko, tällä kertaa pidempi. Hänen äänensä madaltui, loukkaantuneena, melkein loukattuna. Daniel, tuo on absurdia. En koskaan sanoisi mitään sellaista. Tiedät kuinka paljon rakastan noita lapsia. Sofia sanoi. Ehkä hän ymmärsi väärin. Vanessa keskeytti nopeasti. Tiedäthän millainen hän on joskus, hieman dramaattinen. Daniel rypisti otsaansa. Sofia ei ole dramaattinen. Hän tärisi. No, Vanessa huokaisi. En halunnut sanoa tätä, mutta hän on käyttäytynyt oudosti viime aikoina, mustasukkaisesti, ehkä.
Luulen, että häntä häiritsee, että minä olen nyt talon emäntä, tiedäthän, rajojen asettamista. Daniel hieroi otsaansa. Mustasukkaisesti. Voi Vanessa rakas, hän sanoi pehmeästi, hänen äänensä tulvi vilpittömyyttä. Tiedät, miten kohtelen Einoa ja Leoa. Rakastan heitä. Jos jotain vakavaa olisi tapahtunut, etkö usko, että he olisivat itse soittaneet sinulle? Hän epäröi. Se oli totta. Vanessa oli aina ollut hellä pojille, kun hän oli kotona. Hän ei ollut koskaan nähnyt mitään merkkejä julmuudesta. En vain halua tarpeetonta jännitystä tänne, hän jatkoi. Jos Sofia levittää tarinoita, ehkä on aika harkita hänen asemaansa uudelleen. En voi sietää sellaista negatiivisuutta lasten lähellä. Danielin leuka kiristyi. Älkäämme tehkö hätiköityjä johtopäätöksiä. Hoidan tämän, kun palaan. Tietenkin, hän sanoi suloisesti. Haluan vain, että perheemme elää rauhassa. Rakastan sinua, Daniel, ja rakastan noita poikia kuin he olisivat omiani. Hän lopetti puhelun, mutta ei tuntenut oloaan rauhoittuneeksi. Takaisin huoneessa Eino ja Leo olivat käpertyneet yhteen sängylle uupuneina itkemisestä. Sofia istui heidän vieressään, silittäen hellästi heidän hiuksiaan. Voitko kertoa minulle tarkalleen, mitä eilen illalla tapahtui? Daniel kysyi hiljaa. Eino pudisti päätään. En halua puhua. Ole kiltti, poika, se on tärkeää. Leo katsoi ylös suurilla silmillään. Hän suuttui. Sanoi, että äiti lähti, koska me olimme tuhmia. Sanoi, että jos kerromme sinulle, sinäkin suutut. Danielin veri jäätyi. Hän sanoi sen teille. Molemmat pojat nyökkäsivät. Sofia laski päänsä. Herra, he ovat kutsuneet häntä joksikin selän takana. Miksi? Pahanainen. Daniel päästi ilmaa ulos terävästi, katsoen nukkuvia lapsia. Hän oli ollut sokea. 3 vuoden ajan Sofia oli huolehtinut heistä kuin he olisivat olleet hänen omiaan. Hänellä ei ollut mitään syytä valehdella. Onko tätä tapahtunut aiemmin? Hän kysyi. Sofia epäröi. Kyllä, herra. Joskus kun te matkustatte, hän menettää malttinsa, sanoo julmia asioita. Yritin kerran rauhoitella häntä. Hän sanoi, että jos puutun asiaan uudelleen, hän antaa minulle potkut. Daniel puristi nyrkkinsä. Miksi et kertonut minulle? En halunnut aiheuttaa ongelmia. Tarvitsen tätä työtä, herra. Tyttäreni on lukiossa. Ensi vuonna hän menee yliopistoon. Luulin, että voisin suojella poikia hiljaa. Daniel huokaisi syvään, syyllisyyden painaessa hänen rintaansa. Olet jo tehnyt enemmän kuin tarpeeksi, Sofia, mutta tämä loppuu nyt. Hänen puhelimensa värähti, muistutusassistentilta. Työmatka Helsinkiin maanantaina. Monen miljoonan euron sopimus, jota hän ei voinut peruuttaa. Sofia, hän sanoi pitkän hiljaisuuden jälkeen, olen poissa ensi viikon, tarvitsen sinun olevan poikien kanssa kokopäiväisesti. Älä mainitse tästä keskustelusta Vanessalle, selvä. Minun on ensin ymmärrettävä, mitä todella tapahtuu. Sofia rypisti otsansa. Herra, jos hän saa tietää, vain viikko, hän sanoi lujasti. Jos jotain tapahtuu, soita minulle heti mihin aikaan tahansa. Hän nyökkäsi vastahakoisesti. Kyllä, herra. Daniel katsoi poikiaan, pieniä kehoja, jotka olivat takertuneet toisiinsa unissaan. Kiitos, Sofia, hän sanoi hiljaa. Siitä, että suojelit heitä, kun minä en suojellut. Hän hymyili heikosti, kyyneleet kiiltäen hänen silmissään. He ovat hyviä poikia, herra Virtanen, eivätkä ansaitse tätä. Daniel poistui huoneesta raskain sydämin. Seisoessaan käytävässä hän katsoi seinällä olevaa kehystettyä perhekuvaa. Hän, Vanessa ja kaksoset aurinkoisella rannalla, hymyillen kuin täydellinen perhe. Ensimmäistä kertaa hän mietti, kuinka paljon tuosta onnesta oli ollut todellista. Maanantai-aamuna Danielin matkalaukku oli valmiina ja talo tuntui oudon hiljaiselta. Vanessa seisoi makuuhuoneen ovella, juoden kahvia silkkisessä aamutakissaan, hänen äänensä pehmeä kuin hunaja. Oletko varma, ettet voi jäädä vielä päiväksi? Hän hymyili heikosti ja sulki matkalaukun vetoketjun. Sopimus on liian tärkeä, Van. Palaan perjantai-iltana. Hänen kätensä kosketti Danielin käsivartta. Pojat kaipaavat sinua. Tiedän. Hänen silmänsä pehmenivät. He pärjäävät Sofian kanssa. Vanessan huulet kiristyivät. Tietenkin. Äänensävy oli pehmeä, mutta siinä oli jotain terävää alla. Kun Daniel lähti lentokentälle, Sofia katseli ikkunasta kaksosten kanssa hänen vieressään. Vanessa seisoi heidän takanaan hymyillen ja vilkuttaen, kunnes taksi katosi kulman taakse. Sitten, heti kun auto oli poissa näkyvistä, hymy katosi. Pojat tunsivat sen ensimmäisenä.
Ilma muuttui, raskaaksi, jännittyneeksi. Sofia tunsi sen myös. Tiistai-aamuna, vain 12 tuntia Danielin lähdön jälkeen, hän kuuli askelia laskeutuvan mahtavia portaita pitkin. Vanessa ilmestyi, ei tavallisissa pehmeissä väreissään, vaan tiukassa mustassa mekossa. Hänen kasvonsa olivat täydellisesti meikatut, hänen ilmeensä kylmä. Huomenta, rouva Vanessa, Sofia tervehti varovasti keittiöstä. Huomenta, Vanessa, hän sanoi tasaisesti ja istuutui tiskille. Kahvia? Kyllä, rouva. Sofia tarjoili nopeasti, kädet vakaina rinnassaan kasvavasta jännityksestä huolimatta. Vanessa otti hitaan siemauksen, silmät eivät koskaan poistuneet hänestä. Sitten hän aloitti. Sinulla oli pitkä keskustelu mieheni kanssa ennen kuin hän lähti. Sofia jähmettyi. Keskustelu. Näin teidät kaksi käytävällä sunnuntai-iltana, Vanessa sanoi välinpitämättömästi. Se näytti henkilökohtaiselta. Sofian kurkkua kuristi. Herra Virtanen oli vain huolissaan lapsista. Vanessa hymyili, ohut ja jäinen hymy. Olen varma, että hän oli, mutta muistetaanpa paikkamme tässä talossa, eikö niin? Daniel on ystävällinen mies. Jotkut naiset sekoittavat ystävällisyyden johonkin muuhun. Sofia tunsi kasvojensa kuumottavan. En koskaan. Rentoudu, Vanessa keskeytti pehmeästi. Se on vain ystävällinen muistutus. Hän laski kupin pöydälle. Missä nyt aamiainen on? Poikien pitäisi syödä. Kuin kutsuttuina, Eino ja Leo ilmestyivät portaikkoon, hiukset pörrössä, silmät yhä turvoksissa, huonosti nukutun yön jäljiltä. Hyvää huomenta, rakkaani, Vanessa sanoi yhtäkkiä säteilevänä, äänensä makeana. Tulkaa halaamaan äitiä. Pojat epäröivät. Sofia huomasi heidän vaihtavan katseita, pelkoa, joka oli naamioitu kohteliaisuudeksi. He kävelivät hitaasti ja halasivat häntä juuri sen verran, etteivät ärsyttäneet häntä. Vanessa taputti käsiään kevyesti. Istukaa, istukaa. Sofia teki teidän lempipuuroanne, eikö niin? Kyllä, rouva Sofia, hän sanoi. Mansikoiden kanssa, juuri niin kuin he pitävät. Vanessa tarkasti kulhot. Hän raapaisi lusikalla toista, rypistäen otsaansa. Kutsutko tätä puhtaaksi? Sofia räpäytti silmiään. Rouva, siinä on vesijälkiä. Katso, hän nosti lautasen, jossa oli näkymätön tahra. Näinkö sinä hoidat minun tavaroitani? Astiat tiskattiin eilen illalla. Älä väitä vastaan, Vanessa tiuskaisi. Jos sanon, että se on likainen, se on likainen. Pese se uudelleen. Sofia nieli ylpeytensä. Kyllä, rouva. Hän otti lautaset takaisin ja meni tiskialtaalle pestenne hiljaa. Hänen takanaan Vanessa hymyili suloisesti pojille. Teidän isänne kertoi minulle, että hän on erittäin ylpeä minusta, kun pidän tämän talon täydellisenä, kun hän on poissa. Se tarkoittaa, että kaikkien on tehtävä osansa, eikö niin? Eino nyökkäsi jäykästi. Leo vain katsoi alas puuronsa. Vanessa kumartui lähemmäs heitä. Ja muistakaa, kun isä soittaa, me sanomme, että kaikki on ihanasti, koska jos hän huolestuu liikaa, hän saattaa lähettää Sofian taas pois. Ettehän te sitä halua, vai mitä? Einon lusikka vapisi hänen kädessään. Ei, rouva, hyvät pojat. Hän suuteli hellästi hänen päänsä lakea, silmät heittäen katseen Sofian suuntaan. Näetkö? He ymmärtävät tottelevaisuuden. Sofia piti kasvonsa poispäin, taistellen halua puolustautua vastaan. Lankapuhelin soi, säikäyttäen kaikki. Vanessa vastasi, hänen äänensävynsä välittömästi iloinen. Hei, rakas! Juuri ajoissa olimme syömässä aamiaista. Sofia jähmettyi. Daniel, kyllä, kaikki on täydellistä täällä. Vanessa jatkoi kävellen kohti keittiön ovea, jotta Sofia kuulisi. Pojat nukkuivat hyvin. Sofia on loistava, erittäin yhteistyöhaluinen. Tauko. Ei mitään ongelmia, Vanessa valehteli pehmeästi. Lapset ovat onnellisia. Voimme hyvin, todella. Sitten hän kääntyi poikien puoleen ja hymyili harjoitellusti. Eikö niin, pojat? Haluatteko puhua isän kanssa? Hän laittoi puhelimen kaiuttimelle. Einon ja Leon äänet kuuluivat ohuina ja tärisevinä. Hei, isä, mitä kuuluu, pojat? Danielin lämmin ääni täytti keittiön. Käyttäydyttekö hyvin? Vanessa laittoi kätensä Leon olkapäälle. Hänen kyntensä painoivat juuri sen verran, että poika värähti. Kyllä, isä. Eino vastasi nopeasti. Nuo ovat minun poikiani. Minulla on jo ikävä. Olkaa kilttejä äidille, selvä. Kyllä, isä Leo, kuiskasi. Rakastan teitä molempia. Kun puhelu päättyi, Vanessan äänestä katosi kaikki suloisuus. Näittekö kuinka helppoa se oli? Ei draamaa. Isä on onnellinen ja me haluamme pitää sen niin.
Kaksoset olivat jähmettyneet, pienet kätensä puristaen lusikoita. Nyt, Vanessa sanoi kääntyen Sofian puoleen, haluan koko talon moitteettomaksi ennen lounasta, ylhäältä alas. Kyllä, rouva. Ja vielä yksi asia, hän lisäsi noustessaan portaita, hänen korkokenkiensä napsahtaessa kuin lähtölaskenta. Seuraavan kerran kun mieheni soittaa, älä pyöri puhelimen lähellä. Se näyttää epätoivoiselta. Sofia seisoi liikkumatta pitkän hetken hänen lähdettyään. Sitten hän kääntyi poikien puoleen. He tuijottivat kulhojaan liikkumatta. Voitte syödä loppuun myöhemmin, hän kuiskasi hellästi. Menkää leikkimään ulos hetkeksi. He nyökkäsivät hiljaa ja menivät puutarhaan. Iltapäivällä Sofia imuroi olohuonetta, kun hän kuuli Vanessan äänen yläkerrasta, terävänä, harkittuna, kaikuen portaikossa. Kyllä, etsin uutta kotiapulaista. Ei kiirettä. Haluan vain pitää vaihtoehtoja. Joku nuori, luotettava, joka tietää paikkansa. Sofian käsi jäätyi imurin varteen. Hänen selkärankaansa pitkin kulki kylmä väre. Aikooko Vanessa todella korvata hänet, vai käyttääkö hän sitä vain uhkauksena? Myöhemmin, kaksosten päiväunien aikana, Sofia istui heidän sänkyjensä vieressä. Eino nukkui jo, mutta Leo liikehti levottomasti. Täti Sofia, hän mutisi puoliunessa. Tuleeko isä pian takaisin? Hän silitti hellästi hänen hiuksiaan. Kyllä, rakas, vain muutama päivä enää. Hän kääntyi häntä kohti. Pahanainen sanoi, ettei hän ehkä tule takaisin, että hän on väsynyt meihin. Sofian rintaa sattui. Se ei ole totta. Isäsi rakastaa teitä hyvin paljon. Miksi äiti sitten lähti? Hänen silmänsä täyttyivät kyynelistä, koska hän sairastui, kultaseni. Mutta hän rakasti teitä viimeiseen hengenvetoon asti. Leo nyökkäsi hitaasti ja sulki silmänsä uudelleen. Kun Sofia poistui huoneesta, hän nojasi seinään yrittäen tasata hengitystään. Hän ajatteli soittaa Danielille, kertoa kaiken, mutta tiesikö Vanessa siitä? Puhelin värähti. Se oli hänen teini-ikäinen tyttärensä, Lucia. Äiti, koulu järjestää historiallisen retken Porvooseen, Lucia sanoi innoissaan. Se maksaa 300 euroa. Minun on maksettava perjantaihin mennessä, tai en pääse mukaan. Sofian sydän upposi, 300 euroa. Tytär, se on puolet palkastani. Tiedän, äiti, mutta se on todella tärkeää. Kaikki menevät. Sofia puri huultaan ja katsoi kattoon, josta hän yhä kuuli Vanessan askelia. Yritän, tyttäreni. Lupaan, että keksin jotain. Kun puhelu päättyi, hän oli hiljaa. Hänen kätensä vapisivat, kun hän siivosi, jaettu pelon ja vastuun välillä. Yläkerrassa, näkymättömissä, Vanessa seisoi kaiteen vieressä kuunnellen. Pieni tyytyväinen hymy levisi hänen kasvoilleen. Kun hän tuli taas alas, hänen äänensävynsä oli makea. Raskas päivä, Sofia, näytät huolestuneelta. Ei se mitään, rouva Sofia, hän sanoi hiljaa. Rahaongelmia. Vanessan ääni kantoi teeskenneltyä myötätuntoa. Ehkä voin auttaa, Sofia epäröi. Se on tyttäreni koulun retki. Paljonko hän tarvitsee? 300 euroa. Vanessa naurahti. No, se on helppo ratkaista. Minä lainaan sinulle. Pidä sitä ennakkomaksuna. Voit maksaa sen takaisin seuraavissa palkoissa. Sofia räpäytti silmiään. Rouva, tekisittekö sen? Tietenkin, Vanessa hymyili. Olemmehan melkein perhettä, eikö niin? Sitten, kumartuen lähemmäs, muista vain olla yhteistyöhaluinen. Ei enää juoruja tai väärinkäsityksiä. Inhoaisin ajatusta, että anteliaisuuteni menisi hukkaan. Sofia ymmärsi täysin. Se ei ollut ystävällisyyttä, se oli ase. Kun Vanessa laski setelit tiskille, hänen äänensä muuttui silkkiseksi. Näetkö? Voimme auttaa toisiamme, kunhan muistat, kuka täällä käskee. Sofia otti rahat hitaasti, tajuten, että ansa oli juuri sulkeutunut hänen ympärilleen. Keskiviikkoaamu saapui harmaiden pilvien ja sateen verhon alla. Talo tuntui tavallista raskaammalta, ilma oli tiheä jostain sanomattomasta. Sofia heräsi aikaisin tekemään aamiaista. Hän halusi pitää asiat rauhallisina kaksosille, suojella heitä parhaansa mukaan, mutta heti astuessaan keittiöön hän tiesi, että päivästä ei tulisi helppoa. Vanessa oli jo siellä. Istuen tiskillä moitteettomassa valkoisessa puserossa, hienovarainen hymy huulillaan kuin kohteliaisuudeksi naamioitu ase. Huomenta, Vanessa, hän sanoi pehmeästi. Toivottavasti nukuit hyvin. Meidän täytyy puhua jostain vakavasta. Sofia jännittyi. Kyllä, rouva. Vanessa nosti jotain tiskiltä. Rikkoutunut lelulentokone. Löysin tämän poikien huoneesta täysin tuhoutuneena. Tiedätkö sattumalta, miten tämä tapahtui?
Sofia katsoi lelua. Se oli yksi Leon suosikeista, sellainen, jota hän oli lennättänyt pihalla eilen. Nyt sen siivet oli revitty irti. Rouva, se oli ehjä, kun siivosin huoneen eilen illalla. En tiedä mitä. Vanessan ääni leikkasi kuin jää, joten se meni rikki itsestään. Sanon, että ehkä toinen pojista. Aivan. Vanessa keskeytti, hänen äänensävynsä terävöityi. Sinun olisi pitänyt valvoa heitä, se on sinun työsi, eikö niin, valvonta. Ennen kuin Sofia ehti vastata, Eino ja Leo ilmestyivät portaikon juurelle, yhä pyjamissaan, hieroen unisia silmiään. Tulkaa tänne, pojat, Vanessa sanoi äänellä, joka oli liian makea ollakseen aito. Katsokaa, mitä löysin. Leo, tämä oli sinun lentokoneesi, eikö ollutkin? Leon silmät laajenivat nähdessään minun lentokoneeni. Hänen äänensä petti. Mitä tapahtui? Juuri sitä minäkin haluan tietää. Vanessa kyykistyi ja piti rikkoutunutta lelua hänen edessään. Luuletteko, että joku, joka todella välittää teistä, antaisi tämän tapahtua? Sofian sydän upposi. Rouva Vanessa. Hiljaa. Vanessa tiuskaisi katsomatta häneen, kääntyen takaisin kaksosten puoleen. Kertokaa minulle, pojat. Luuletteko, että Sofia on tehnyt hyvää työtä huolehtiessaan teistä? Eino pudisti päätään välittömästi, kauhuissaan. Hän huolehtii, hän auttaa meitä. Vanessa hymyili kireästi. Tietenkin hän huolehtii, mutta onnettomuuksia sattuu, kun ihmiset eivät ole varovaisia. Ehkä Sofia on vain väsynyt, ehkä hän on hajamielinen. Sofia astui eteenpäin, täristen vihasta. Riittää, rouva. Te pelotatte heitä. Vanessa nousi hitaasti, silmät kiiluen. Väitätkö minua vastaan lasten edessä? Sofia laski katseensa. Ei, rouva. Hyvä. Vanessa laski lelun tiskille. Koska minun täytyy kertoa Danielille tästä. Hän ansaitsee tietää, kun hänen työntekijänsä eivät selviydy työstään. Sofian vatsaa käänsi. Hän tiesi, mitä se tarkoitti. Puhelu, toinen valhe, toinen epäilyksen siemen istutettuna Danielin mieleen. Vanessa otti puhelimensa ja soitti siinä samassa heidän edessään. Hei rakas, hän sanoi iloisesti. Anteeksi, että häiritsen näin aikaisin, mutta tänä aamuna tapahtui jotain. Hän kääntyi hieman, madaltaen ääntään juuri sen verran, että lapset yhä kuulivat. Leon suosikkilelu, täysin tuhoutunut. Ei heidän syynsä. Luulen vain, että Sofia on ylikuormittunut. Kyllä, minäkin olen huolissani. Sofia seisoi jähmettyneenä, kun Vanessa jatkoi. Jokainen sana harkittu ja myrkyllinen. Kun hän lopetti puhelun, hän kääntyi Sofian puoleen rauhallisella hymyllä. Daniel haluaa puhua kanssasi tänä iltana. Hän soittaa noin 8. Loppupäivä kului kuin hidas rangaistus. Vanessa löysi uusia syitä nöyryyttää häntä, kritisoiden hänen siivoustaan, ruokaansa, jopa tapaa, jolla hän taittoi poikien vaatteet. Lounaan aikana hän laittoi Sofian kattamaan pöydän samalla kun opetti kaksosille asianmukaista kuria. Lapset tarvitsevat rakennetta, Vanessa sanoi suloisesti, levittäessään voita leivälle. He eivät opi ystävällisyyttä hemmottelulla, he oppivat seurauksista. Eino tuijotti lautastaan. Leon pienet kädet liikkuivat levottomasti hänen sylissään. Oletko samaa mieltä, Sofia? Vanessa kysyi yhtäkkiä, äänensävy kevyt, mutta silmät tummat. Kyllä, rouva Sofia, hän sanoi hiljaa. Hyvä, Vanessa vastasi. Sitten ymmärrät, miksi en suvaitse laiminlyöntiä talossani. Kun ilta saapui ja kello löi 8, puhelin soi täsmälleen ajallaan. Sofian sydän hakkasi, kun hän vastasi. Danielin väsynyt kasvot ilmestyivät ruudulle. Hotellin tausta, puku roikkui hänen takanaan. Sofia, Vanessa kertoi minulle, että tänään oli toinen ongelma. Hän nielaisi. Herra, se ei ollut laiminlyönti. Lelu on täytynyt rikkoutua sen jälkeen, kun Vanessa sanoi, että näytti siltä, että joku oli astunut sen päälle. En koskaan. Hän ei sanonut, että se olit sinä. Hän sanoi, että ehkä pojat olivat ilman valvontaa. Se minua huolestuttaa. Sofian kurkkua poltti. Hänen takanaan Vanessa astui kuvaan hymyillen lämpimästi. Hän laittoi kätensä Einon olkapäälle, täydellinen kuva rakastavasta äitipuolesta. Älkäämme tehkö tästä suurempaa kuin se on, Vanessa sanoi suloisesti. Onnettomuuksia sattuu, Daniel huokaisi. Sofia, ole kiltti, ole vain varovainen, selvä. Luotan sinuun, mutta tarvitsen mielen rauhaa ollessani poissa. Kyllä, herra, hän sanoi, pakottaen itsensä olemaan itkemättä. Kun puhelu päättyi, Vanessan miellyttävä ilme katosi. Näetkö, kuinka helppoa se on? Hän kuiskasi kylmästi.
Hän uskoo minuun ja tulee aina uskomaan. Myöhemmin sinä iltana Sofia meni tarkistamaan kaksoset ennen nukkumaan menoa. Leo istui sängyllä, kyyneleet valuivat hiljaa hänen kasvoillaan. Mikä hätänä, rakas? Näin taas unta äidistä, hän kuiskasi. Hän itki. Sanoi olevansa pahoillaan, ettemme onnistuneet pelastamaan häntä. Sofia istui hänen viereensä ja veti hänet syliinsä. Äitisi ei ole vihainen teille, kultaseni. Hän rakastaa teitä liikaa. Miksi hän jätti meidät? Sofia epäröi silittäen hellästi hänen hiuksiaan. Koska joskus kun ihmiset sairastuvat, rakkaus ei riitä pitämään heitä täällä. Mutta se ei tarkoita, että hän lakkasi rakastamasta teitä. Ovella Vanessan ääni leikkasi hämärän. Mitä täällä tapahtuu? Sofia kääntyi. Hänellä oli painajainen. Lohdutin vain. Täytit hänen päänsä lisää satuja kuolleesta äidistä. En, minä, riittää. Vanessan silmät leimahtivat. Tästä lähtien et tule heidän huoneeseensa, ellei minulla ole lupaa. Ymmärsitkö? Sofia puristi nyrkkinsä. Kyllä, rouva. Seuraavana päivänä Vanessa pani uuden säännön täytäntöön sotilaallisella järjestyksellä. Jokainen Sofian ja kaksosten välinen vuorovaikutus oli valvottu, jokainen sana punnittiin. Illallisella talo oli muuttunut hiljaiseksi taistelukentäksi. Pojat söivät hiljaa. Sofia tarjoili lautaset katsomatta kenenkään silmiin. Vanessa hymyili miellyttävästi. Ja pasta, pojat, onko hyvää? On, Eino mutisi. Entä sinä, Leo? Hän epäröi, hajamielisenä. On, sinä. Haarukka putosi Vanessan kädestä. Huone jäätyi. Mitä? Hän sanoi hiljaa. Kutsuitko minua juuri? Leon kasvot kalpenivat. Minä, en tarkoittanut. Paha nainen, Vanessa toisti hitaasti nousten seisomaan. Siksikö te kutsutte minua, kun en ole lähellä? Kyyneleet nousivat Leon silmiin. Ei, minä, vastaa. Hänen äänensä räjähti kuin ukkonen. Sofia nousi vaistomaisesti seisomaan. Hän on vain lapsi, olkaa hyvä. Istu, Vanessa sihahti. Hän kyykistyi Leon eteen. Äänensävy oli nyt tappava kuiskaus. Pyydät anteeksi kunnolla, sano se. Anteeksi, Luka, nyyhkytti. Ei noin, sano. Anteeksi Vanessa, että kutsuin sinua pahaksi. Olet hyvä minulle enkä ansaitse ystävällisyyttäsi. Ole kiltti, Sofia, kuiskasi. Hänen silmänsä täyttyivät kyynelistä. Sano se, Vanessa huusi. Lukas änkytti kyynelten läpi, toistaen sanat lause lauseelta. Hänen pieni äänensä vapisi. Kun hän lopetti, Vanessa suoristautui ja silotti mekkoaan kuin mitään ei olisi tapahtunut. Hyvä poika, nyt ylös. Kaksoset juoksivat ruokasalista itkien. Sofia seisoi jähmettyneenä, täristen raivosta ja voimattomuudesta. Vanessa katsoi häntä hymyillen kevyesti. Kommentteja, Sofia. Ei, rouva. Täydellistä, Vanessa sanoi, koska huomenna Daniel tulee kotiin ja haluan tämän talon moitteettomaksi ja rauhalliseksi. Ymmärsitkö? Kyllä, rouva. Kun Vanessa poistui huoneesta, Sofia istui pöydän ääressä pitkään sen jälkeen. Hänen kätensä vapisivat liinaa vasten. Hän tiesi yhden asian varmasti. Hän ei voinut enää vaieta. Huomenna Daniel palaisi kotiin, ja jollain tavalla, jollakin keinolla, hän saisi hänet näkemään totuuden. Seuraavana aamuna Sofia heräsi päätös sydämessään. Hän ei voinut sallia Vanessan jatkaa noiden lasten piinaamista. Ei eilisen illan jälkeen. Daniel palaisi sinä iltana. Jos hän onnistuisi keräämään todisteita ennen sitä, Daniel näkisi vihdoin, kuka Vanessa todella oli. Kun talo hiljeni aamiaisen jälkeen, Sofia hiipi pieneen huoneeseensa alakerrassa. Hänellä oli vanha puhelin, jonka hän oli säästänyt hätätilanteita varten. Se ei ollut hienostunut, mutta se tallensi. Hän alkaisi kerätä todisteita, mitä tahansa. Vanessan ääni, lasten pelko, jotain kiistatonta. Mutta kun hän avasi laatikon, hän jähmettyi. Hänen vaatteensa olivat hajallaan. Hänen asiakirjansa, passi, oleskelulupa, lääkärintodistukset olivat heitetty sängylle. Ja sotkun keskellä seisoi Vanessa, rauhallisena ja hallittuna, pidellen Sofian passia manikyyroidussa kädessään. Mitä te teette minun huoneessani? Sofia kuiskasi. Vanessa katsoi ylös. Minun taloni. Sofia, sinun huoneesi on kohteliaisuus, ei oikeus. Hän selasi papereita. Tiedätkö mikä on mielenkiintoista? Oleskelu lupasi vanheni 8 kuukautta sitten. Sofian veri jäätyi. Olkaa hyvä rouva Vanessa, voin selittää. Varmasti voitkin. Vanessa hymyili. Mutta maahanmuuttovirasto ei välitä selityksistä. Teknisesti ottaen työskentelet täällä laittomasti. Yksi puhelu,
ja olet lentokoneessa takaisin sinne, mistä tulit, ennen illallista. Sofian polvet melkein pettivät. Älkää tehkö sitä. Vanessa nousi seisomaan ja piti toista paperia kädessään. Ja mikä tämä on? Väärennetty lääkärin todistus, erittäin luovaa. Valehtelu saadaksesi ensimmäisen työpaikkasi, sekin on rikos. Kyyneleet täyttivät Sofian silmät. Mistä te löysitte tämän? Sanotaan vaikka, että olen yksityiskohtainen. Vanessa lähestyi ja madalsi ääntään. Nyt kuuntele. Sinä lopetat puuttumisen siihen, miten minä kasvatan noita lapsia. Lopetat kuiskaamisen Danielin korvaan. Hymyilet, siivoat ja olet hiljaa. Vastineeksi minä pidän salaisuutesi. Tehty kaupat. Sofia tuijotti häntä täristen. Te satutatte heitä. He ovat kauhuissaan. Vanessa hymyili ivallisesti. He tarvitsevat kuria. Autan heitä vahvistumaan. Jos luulette, että pysyn hiljaa, pysyt kyllä, Vanessa tiuskaisi. Koska jos et, kerron Danielille kaiken, että väärensit asiakirjoja, jäit oleskeluluvan yli, ja hän kumartui lähemmäs ja kuiskasi, että olet ollut emotionaalisesti epävakaa siitä lähtien, kun miehesi kuoli. Sofian hengitys pysähtyi. Se ei ole totta, Vanessa hymyili. Totuus on merkityksetön, kun hallitset tarinaa. Hän kääntyi ja käveli ovelle. Siivoa nyt tämä sotku. Inhoaisin, jos Daniel ajattelisi, että laiminlyöt velvollisuuksiasi. Heti kun hän oli poistunut, Sofia istui sängyn reunalle täristen hallitsemattomasti. Hän halusi huutaa, soittaa Danielille sillä hetkellä, mutta hän tiesi, mihin Vanessa pystyi. Nainen oli järjestelmällinen, armoton. Lounasaikaan Vanessa oli löytänyt uuden tavan kääntää veistä haavassa. Hän istui pöydässä, juoden teetä, kun kaksoset söivät voileipiä hiljaa. Eino, hän sanoi suloisesti. Kuka auttoi sinua löytämään matematiikan kirjasi eilen? Sofia vai minä? Poika epäröi. Luulen, että... Mieti tarkkaan, Vanessa sanoi pehmeästi. Koska Sofia kertoi minulle, että se oli hän, mutta muistan löytäneeni sen itse. Einon silmät pomppivat heidän välillään. Minä, en tiedä. Aivan, Vanessa sanoi hymyillen Sofialle. Näetkö? Eivät edes he voi sanoa, milloin puhut totta. Sofia puri huultaan niin kovaa, että se vuoti verta. Lounaan jälkeen Vanessa lähti hoitamaan asioita. Sofia käytti tilaisuutta hyväkseen soittaakseen tyttärelleen Lucialle. Äiti, Lucia sanoi kyynelten läpi. Opettaja kysyi retkirahoista kaikkien edessä. Sanoin, että sinä maksat, mutta eräs tyttö nauroi ja sanoi, että äitini on vain kotiapulainen, inhoan tätä. Sofian ääni murtui. Älä kuuntele häntä, rakkaani. Sinä menet sille retkelle lupaan, oikeasti. Kyllä, Sofia kuiskasi, hänen silmänsä polttivat. Sinä ansaitset sen. Kun hän lopetti puhelun, käytävässä liikkui varjo. Vanessa oli palannut odotettua aiemmin. Ongelmia kotona? Hän kysyi välinpitämättömästi. Sofia kääntyi säikähtäneenä. Vain tyttäreni, hän tarvitsee rahaa kouluun. Kuinka paljon? 300 euroa. Vanessa hymyili ja otti lompakkonsa. Tässä, pidä sitä henkilökohtaisena lainana, mutta olkaamme selvillä. Se ei ole vain rahaa, se on luottamusta. Älä petä sitä, Sofia ymmärsi. Se ei ollut anteliaisuutta, se oli kiristystä. Sinä iltana, kun hän kattoi pöytää illallista varten, Vanessa viritti viimeisen ansansa, kutsui kaksoset olohuoneeseen ja osoitti korkeaa sinistä keramiikkavaasia hyllyllä. Pojat, hän sanoi ystävällisesti, voisitteko auttaa minua tuomaan tuon vaasin tänne? Eino rypisti otsaansa. Se on painava. Olette vahvoja, pystytte siihen. He yrittivät. Ja kuten Vanessa odotti, vaasi lipesi heidän pienistä käsistään ja murskaantui marmorilattialle. Voi ei, hän huudahti teatraalisesti. Äitini vanha vaasi, se on omaisuuden arvoinen. Sofia juoksi kuullessaan lasin särkymisen äänen. Mitä tapahtui? Vanessa kääntyi, teeskennellen surua. Sinun valvonnan puutteesi tapahtui. Pojat olisivat voineet loukkaantua. Rouva, te pyysitte heitä. Älä uskalla syyttää minua. Vanessa tiuskaisi. Daniel saa tietää tästä heti. Hän soitti kaiuttimella. Hänen äänensä vapisi teeskennellystä tuskasta. Daniel, pojat juuri rikkoivat äitini vaasin. Onneksi he ovat kunnossa, mutta Sofia ei ollut edes täällä. Alan olla huolissani, että hän on ylikuormittunut. Ehkä epävakaa. Sofian sydän pysähtyi tuohon sanaan. Epävakaa. Vanessa lopetti puhelun ja kääntyi häneen rauhallisella tyytyväisyydellä. Hän haluaa puhua kanssasi tänä iltana.
Kun Danielin kasvot ilmestyivät ruudulle tuntia myöhemmin, väsymys paistoi niistä. Sofia, mitä tapahtuu? Herra, se ei ollut laiminlyönti. Hän käski heitä. Vanessa sanoi, että olet näyttänyt erilaiselta viime aikoina, hajamieliseltä, jopa tunteelliselta. Se johtuu siitä, että hän valehtelee. Vanessa ilmestyi kuvaan, kyyneleet nousivat täydellisesti hänen silmiinsä. Luulen, että Sofia on suuren stressin alla, Daniel. Ehkä hän tarvitsee apua. Se ei ole totta, Sofia huusi. Hän on se, joka satuttaa teidän lapsianne. Danielin ääni koveni. Riittää. Puhumme, kun tulen. Kun puhelu päättyi, Sofia kääntyi Vanessan puoleen. Ette selviä tästä, Vanessa hymyili. Voi, kultaseni, olen jo selvinnyt. Sinä iltana Sofia pakkasi vähäiset tavaransa, tietäen mitä häntä odotti, kun Daniel palaisi. Kun huominen koitti, hän oli siellä, kasvot kylminä, ääni harjoiteltu. Sofia, luulen, että tarvitset aikaa levätä, ehkä puhua jonkun kanssa. Kyyneleet nousivat hänen silmiinsä. Uskotteko häntä? Uskon, että olet ylikuormittunut, hän sanoi pehmeästi. En anna sinulle potkuja, ota vain muutama päivä vapaata. Kun Sofia käveli ovea kohti, pieni ääni pysäytti hänet. Täti Sofia. Eino oli portaiden yläpäässä, pidellen nalleaan. Tule takaisin, eikö niin? Sofia pakotti esiin tärisevän hymyn. Tietenkin, rakkaani. Vanessa ilmestyi Danielin taakse, kädet ristissä, voitokkaana. Kaipaamme sinua, Sofia, kui sanoi. Kun ovi sulkeutui hänen takanaan, Sofia kuuli yhä kaksosten itkevän yläkerrassa, ja jossain noiden kyynelten takana Vanessan vaimea nauru. Seuraavana aamuna Virtasten talo oli häiritsevän hiljainen. Daniel heräsi tyhjyyden ääneen, ei naurua, ei pieniä askelia. Vuosien ajan hän oli tottunut Einon ja Leon leikkien ääniin käytävällä. Nyt oli vain hiljaisuus. Hän nousi ylös, hieroi ohimoitaan ja käveli heidän huoneeseensa. Kaksoset olivat käpertyneet yhteen sängylle, yhä pyjamissaan, kuivuneiden kyynelten jäljet poskilla. Mitä kuuluu, pojat? Hän sanoi ystävällisesti. Miksi olette vielä sängyssä? Leo räpäytti silmiään heräten säikähtäneenä. Meillä oli taas painajainen, Eino kuiskasi. Sen jälkeen kun täti Sofia lähti, Danielin rintaa puristi. Millainen painajainen, että sinäkin lähtisit pois, Leo sanoi hiljaa, kuten äiti ja Sofia. Daniel istui heidän viereensä, syyllisyys murskasi hänen rintansa. Ei pojat, isä on täällä, en mene minnekään, he takertuivat häneen hiljaa. Kun hän vihdoin puki heidät ja meni alas heidän kanssaan, Vanessa oli keittiössä, hiukset täydellisesti, kahvikuppi kädessä, katsoen puhelintaan. Huomenta, rakas, hän sanoi nostamatta katsettaan. Lapset voivat ottaa muroja. En ole palvelija, tiedäthän. Jokin hänen äänensävyssään sai Danielin pysähtymään. Lämpö, jonka hän luuli naisensa omistavan, oli kadonnut, korvattu jollain kylmällä ja ylimielisellä. Minä teen aamiaisen, hän mutisi ja otti munat. Kokatessaan hän huomasi poikien katsovan hermostuneesti Vanessaa, kyyristyvän, kun tämä liikkui liian nopeasti. Heidän pienet olkapäänsä jännittyivät, kuin he odottaisivat jotain pahaa tapahtuvan. Sillä hetkellä hän tajusi. Sofia oli oikeassa. Myöhemmin sinä päivänä, kun Vanessa lähti ostoksille, Daniel soitti huomaamattoman puhelun yksityiselle turvallisuusyritykselle. Iltapäivän loppuun mennessä huomaamattomat kamerat oli asennettu olohuoneeseen, keittiöön ja käytävään. Vain varmuuden vuoksi, hän sanoi, kun tämä palasi. Vanessa hymyili, mutta hänen leukansa kiristyi. Kamerat, etkö luota minuun? Tietenkin luotan, hän sanoi rauhallisesti. Mutta sen jälkeen, mitä Sofialle tapahtui, haluan vain selvyyttä, jos jotain menee taas pieleen. Vanessa pakotti esiin naurun. Näet, että pidän tästä talosta täydellisesti huolta. Hän ei tiennyt, että kamerat olivat jo suorassa lähetyksessä. Seuraavana maanantaina Daniel oli toimistossaan keskustassa tarkistamassa sopimuksia, kun hänen puhelimensa värähti turvajärjestelmän liikehälytyksestä. Hän avasi lähetyksen automaattisesti, odottamatta mitään. Se, mitä hän näki, sai hänen verensä jäätymään. Vanessa seisoi olohuoneessa, kohoten pienen itkevän Einon yläpuolella. Hänen äänensä oli terävä, myrkyllinen, kristallinkirkas äänen kautta. Sano se uudelleen, hän käski. Poika pudisti päätään. Sano se. Äitini ei rakastanut minua. Eino nyyhkytti kovemmin. Äitini ei rakastanut minua. Hänen pieni äänensä murtui. Ja miksi ei? Koska olin tuhma. Daniel jähmettyi katsellen kauhuissaan, kun Vanessa hymyili. Juuri niin.
Muista se seuraavan kerran, kun ärsytät minua. Hän ei kestänyt katsoa enää sekuntiakaan. Hän otti avaimensa ja ryntäsi ulos toimistosta, välittämättä vastaanottovirkailijasta, joka huusi hänen peräänsä. Kun hän saapui kotiin, pojat olivat pihalla, istuen hiljaa puun alla. Vanessa oli sohvalla, selaten lehteä, kuin mitään ei olisi tapahtunut. Vanessa, hän sanoi, hänen äänensä kuin terästä. Meidän täytyy puhua. Hän katsoi ylös täynnä teeskenneltyä huolta. Mikä hätänä, rakas? Olet kalpea. Hän sulki olohuoneen oven takanaan. Näin nauhoituksen. Hänen hymynsä horjui. Minkä nauhoituksen? Sen, jossa pakotit 6-vuotiaan poikani sanomaan, että hänen kuollut äitinsä ei rakastanut häntä. Hän seisoi liikkumatta ja nauroi sitten hiljaa. Ymmärrät väärin, älä aloita, hän keskeytti. Kuulin jokaisen sanan. Vanessan äänensävy muuttui välittömästi. Suloisuus katosi. Myrkyllisyys ilmestyi. He tarvitsevat kuria, Daniel. Hemmottelet heitä liikaa. Heidän on hyväksyttävä, että Helena on poissa. Kuria, hän huusi. Kutsutko tuota kurjaksi? Tuhoat heidät. Hän nousi seisomaan, raivo silmissään. Entä minä? Entä minun elämäni? Luuletko, että on helppoa elää tuon naisen museossa? Hänen kuvansa, hänen nimensä, hänen haamunsa jokaisessa huoneessa. Helena oli heidän äitinsä, Daniel karjui. Hän tulee aina olemaan osa tätä perhettä. Vanessan silmät tummuivat. Ehkä juuri heitä minä eniten vihaan. Nuo pienet muistutukset kaikesta, mitä en koskaan tule olemaan. Hetken Daniel vain tuijotti häntä, ymmärrys saapui liian myöhään. Sofia oli oikeassa, hän sanoi hiljaa. Vanessan kasvot vääristyivät. Tietenkin oli, hän sylkäisi, tuo idiootti kotiapulainen ja hänen pehmeä sydämensä. Hän oli pilaamassa kaiken. Luuletko, että istutin ne pillerit, koska halusin? Minun oli pakko. Hän olisi kääntänyt sinut minua vastaan. Danielin kädet vapisivat. Istutitko sinä ne todella? Vanessa hymyili ivallisesti. Ja sinä uskoit minuun. Ehkä et olekaan niin fiksu kuin luulet. Hän otti puhelimensa ja painoi toistonappulaa. Hänen oma äänensä täytti huoneen, jokainen julma sana kaikuen takaisin. Peli on ohi, hän sanoi kuivasti. Sinulla on tunti aikaa pakata. Asianajajani on matkalla. Vanessa kalpeni. Et voi vain heittää minua ulos. Olen jo heittänyt. Tulet katumaan. Hän sihahti ja tarttui laukkuunsa. Ainoa asia, mitä kadun, Daniel sanoi, on se, etten uskonut naista, joka todella suojeli lapsiani. 2 tuntia myöhemmin Sofia seisoi ovella, hänen matkalaukkunsa yhä puoliksi purettuna hänen pakkolomautuksensa jälkeen. Kun Daniel avasi oven, hän jähmettyi. Herra Virtanen, hänen äänensä murtui. Sofia, olen pahoillani. Olit oikeassa kaikessa. Hänen silmänsä täyttyivät heti kyynelistä. Pojat, ovatko he nyt kunnossa? Ovat. Tule sisään, ole kiltti. Kun hän astui sisään, 2 pientä hahmoa juoksi käytävää pitkin. Täti Sofia, Eino ja Leo heittäytyivät hänen syliinsä. Hän putosi polvilleen nyyhkyttäen, kun hän halasi heitä tiukasti. Voi minun poikani, minulla oli teitä niin ikävä. Jäätkö? Leo kysyi kyynelten läpi. Hän katsoi Danielia, joka nyökkäsi. Kyllä, rakas, hän on kotona. Daniel polvistui heidän viereensä. Sofia pelasti teidät molemmat, ja minä olin liian sokea nähdäkseni. Korjaan tämän tästä lähtien. Hän kääntyi häneen päin. Ääni luja. Asiakirjasi oleskelu lupasi kaiken. Hoidan sen pysyvästi. Sinun ei tarvitse enää koskaan huolehtia. Sofia pudisti päätään, liian tunteellisena. Herra, ette ole minulle mitään velkaa. Olen sinulle kaiken velkaa, hän sanoi yksinkertaisesti. Suojelit sitä, mitä eniten rakastan. Kuukausia myöhemmin rauha palasi Virtasten kotiin. Vanessan avioero oli lopullinen. Hänen valheensa paljastuivat oikeudessa Danielin nauhoitusten kautta. Sofian laillinen asema oli selvitetty. Hänen tyttärensä Lucia asui nyt heidän kanssaan ja opiskeli hyvässä koulussa. Joka ilta talo täyttyi taas naurusta. Kaksoset jahtasivat Luciaa käytävillä. Sofia kokkasi, kun Daniel auttoi läksyissä. Eräänä sunnuntaina Daniel katseli ikkunasta, kun Sofia ja lapset pelasivat jalkapalloa pihalla. Kultainen valo osui heidän kasvoilleen. Eino nauroi, Leo huusi ja pyysi syöttöä, Lucia teeskenteli olevansa tuomari. Ja Sofian hymyssä hän näki jotain, mitä ei ollut nähnyt Helenan kuoleman jälkeen. Rauhaa. Kun peli päättyi, hän liittyi heidän seuraansa ulos. Leo veti hänen hihastaan.
Isä, jos Sofia menee naimisiin jonain päivänä, pitääkö hänen lähteä pois? Daniel hymyili kevyesti ja katsoi häntä. Luulen, ettei hän ole menossa minnekään, mestari. Sinä iltana, kun lapset olivat nukahtaneet, hän löysi Sofian keittiöstä siivoamasta. Kiitos, hän sanoi hiljaa. Mistä? Siitä, ettet luovuttanut meidän suhteemme. Hän hymyili pehmeästi. En voinut. Te olette myös minun perheeni. Ensimmäistä kertaa vuosiin Daniel tunsi itsensä kokonaiseksi. Ja yläkerrassa Eino ja Leo nukkuivat rauhassa, ilman painajaisia, ilman pelkoa, vain lohtu tietäen, että kun huominen koittaisi, täti Sofia olisi yhä siellä, aina.